No niin, tervehdys taas pitkästä aikaa. Arvaappa missä ollaan. Mehän ollaan Tuukan kanssa Suomussalmella. Joo, eilen tultiin ja nyt otan videoa sitten, kun tämä viikon ohjelma on oltu aika tiukaksi aikatauluksi, että velipoika täällä kanssa on. Tommonen tuli hommattua sitten tuo viimeisin ostos. Tai no itse asiassa ei se kyllä viimeisin ostos ole, kun otapa mä menen tuonne nurkan taakse. On homma. Nyt on hommaa kyllä tällä viikolla täällä, että siinäpä ne sitten on. Osa ollaan jo istutettu. Siinä on kuusta ja mäntöä vähän reilu 8000 kappaletta. Että semmoista pientä. Tämä on niinku viimeisin ostos, mitä ollaan tehty. Jees, mutta ei tänne mittaa sen kummempaa. Huomenna ajattelin lämmittää savusaunan. Ja järvessä on helvetin lämmin vesi. Eilen uitiin Tuukan kanssa ihan niinku ilman saunaa, kun oltiin tuolla mökillä, niin oli kyllä mukava juttu. Semmoista, mutta minäpä otan varmaan paremmalla aikaa sitten vähän enempi videota täältä ja mökiltäkin voi ottaa, kun me siellä majoituttaa. Jees, jatketaan, palataan.